Moi! Ja oikein mukava päivä kaikille! Minä olen Veera. Ohjaan yksinkertaisia ja hauskoja tanssi- ja liikeharjoituksia, jotka voi tehdä kotonakin. Ensin lämmitellään. Ja tanssitaan eri kehon osia. Aloitetaan päästä. Keksitään erilaisia tapoja, joilla voimme liikuta päätä. Minä tein sen omalla tavallani ja sinä voit tehdä sen omalla tavallasi. Voit tehdä pieniä tai suuria liikeitä ja tehdä sen hitaasti tai nopeasti. Nyt vuorossa ovat hartiat. Sitten siirrytään käsiin. Nyt vuorossa ovat jalat. Muista, että voi tehdä pieniä tai suuria liikkeitä. Samoin hitaasti tai nopeasti. Sitten siirrytään selkään. Ja nyt kokeillaan tanssia kaikilla kehon osilla samanaikaisesti. Erinomaista.